Jes, aika! Saanko kysyä yhden jutun nopeasti? Kysy, joo. Me halutaan haastaa ihmisiä ylittää itsensä. Olisiko sulla jotain semmoista, vaikka urheilujuttua, että missä oot aina halunnut ylittää itsensä? No joo, on mulla kyllä yksi. Mä yläasteella juoksin Cooperin viimeksi. Jäi 30 metriä vajaa 3 tonnista. Niin kyllä mä sen 3 tonnia on aina halunnut. Me halutaan Levan kanssa haastaa sut. Jos juokset Cooperissa yli 3 tonnia, niin saat 100 se. 100 se? 100 euroa ja lähdetään saman tien suorittaa. No lähetään vaan. No niin, sä oot täällä lähtöviivalla valmiina. Mä en tiedä onko mä valmis. Nyt mennään. Aika alkaa nyt. Sinne lähti. Katsotaan vetääkö 3500 vai 4 tonnia vai... Kyllä mä veikkaan, että se 3 tonnia pääsee vähintään. Meillä on tosiaan tämmönen kampanja käynnissä, että me halutaan haastaa joka ikinen teistä ylittämään ittenne tosi matalalla kynnyksellä. Jes, täällä on eka kiekka mennyt. Ihan mahtavaa. Hyvä tahti pysyy ainakin. Alta 2 minuuttia eka kierros. Toka kiekka mennyt ja 9 minuuttia jäljellä vielä. 3. kierros 5 minuuttia mennyt. Kyllä on kaverilla kovaa tahti. 4. kierros maalissa 5,5 minuuttia aikaa jäljellä. Jaksaa vielä. Jes, 5. kierros ja 4 minsaa jäljellä vielä. Laitettiin jätkälle messiin tämmöstä Levan burnia. Tää sisältää B1-vitamiinia, magnesiumia ja kofeiinia. Nopeuttaa aineenvaihduntaa, eli parantaa suorituskykyä. 2400 juostu, eli 6 kierrosta juostu. Nyt pitää vähän kiristää tahtia, 2 minsaa jäljellä. 7 kierrosta juostu, loppukiri, minuutti jäljellä. Nyt kaikki vaan irti. Jes, aika! Jes, minkälaiset fiilikset? Tuntuu hyvältä. Tuntuu aivan mahtavalta. Tosi mahtavalta. 3100 sä juoksit. Mitä vaan 100 eteen. Aika hiton kova tulos. Mut ei, ensi kesänä tuu haastaa uudestaan. Mä voitan itteni taas. Paljon juostaa ensi kesänä? 3300. Kyllä siihen riittää paukut. Se on lupaus. Ja kuule kättä päälle. Sä suoritit ihan mahtavasti. Tossa on sulle 100. Kiitos. Sitten teille. Te lähdette haastaa itteenne, niin tekin voitte voittaa.